No joo. Höpötettäis välillä Fergusonista. Eli Marcel Ferguson 168. Ja apuna mulla on kuvausassistenttina Hauani Teuvo, joka innolla avustaa minua tässä videon teossa. Taikka sitten tehdä eritteen. Tästä mä ajattelin puhua tästä Fergusonin ohjaustehostimesta ja sen säädöistä. Ensinnäkin tässä kyljessä on Fergusonilla niin ohjaustehostimen pumppu, mikä tämä peräosa on öljysäiliö ja sitten siellä on suodatin sisällä. Semmoinen varoituksessana, kun joskus meinaa tuommoisen suodattimen hankkiin, niin ottaa ekaksi auki ja katsoo, minkä mallinen suodatin siellä on, ennen kuin kaupasta menee uutta hakemaan. Niitä on useampaa mallia, että tulee kerralla sopiva. Mutta sitten tämä varsinainen laitteisto. Tässä on nyt ensiksi kaksi vääntiörautaa, alempi ja ylempi. Lukitusmutterilla oleva kartiotappi. Säätötanko. Ohjausventtiili ja sylinteri. Tämä on ihan siedettävä laitteisto silloin, kun tämä toimii kunnolla, mutta tämä ei siedä väliä paljoa missään. Tämä perustuu siihen, että näiden kahden vääntiöraudan väliin jää pieni klappi, joka antaa käskyjä tuon säätötangon kautta ohjausventtiilille. Kun tätä lähdetään säätämään, tuosta otetaan lukitusmutteri auki ja kierretään tappi ihan pohjaan, eli otetaan välykset pois. Sen jälkeen pulttia löysätään 7 kierrosta. Sitten otetaan toi säätötanko pois. Ja sovitetaan se just eikä melkein jämptiksi mittaiseksi noitten kummankin pään hahlojen väliin. Ja kun se on jämptistä, pistetään tapit paikkaansa ja tämä pitäisi olla säädöissä. Ja niinhän se varmaan onkin uutena ollut, mutta nyt kun tämä on vanha, niin ei se ole ihan niin helppo. Toi säätötangon säätö perustuu siihen, että siinä on kummassakin päässä eri nousulla olevat kierteet, eli siitä saa hiukan mittaa muuttumaan sille. Käytännössä tämmöisessä vanhassa vekottimessa, missä on väljyyttä vähän siellä sun täällä, niin oikea kohta säädetään siten, että kokeilemalla pyöritetään oikean mittaiseksi. Kun se on väärän mittainen, niin ohjaustehostin toimii toiseen suuntaan, mutta ei toiseen. Ja sitten kun se käännetään toiseen asentoon, niin se vaihtaa puolta. Ja sitten siinä kohtaa, missä se toimii yhtä hyvin kumpaankin suuntaan, niin se on oikea. Ja silloin vedetään piukkaan. Tähän on uusittu toi alempi vääntiö, samaten pystyakseli, sen helat. Ja tuolta otettu löysä pois, samaten tuolta akselin sylinterin varren päästä otettu väliä pois ja holkitettu. Että tässä ei nyt tällä hetkellä ole klappia kauheasti, mutta sitten taas joka paikasta sitä hiukan löytyy. Toi muuten on niin tarkka, että milli on jo paljon heittoa.
Tää on ehkä uutena ollut tosiaan hyvä, mutta nyt jälkeenpäin, niin toi maksoi jonkun verran, kun ton laitatti kuntoon, ei tullut itse sitä tehty, kun oli käsipaketissa sillä kertaa. Ja tää oli muusta syystä sitten taas purettuna, kun tuulettimme siipi karkas ja meni syylarista läpi, niin tää keula oli purettuna, niin laitatin ton sit kans kuntoon. Mutta jos se olisi sitten tehnyt, niin se olisi vaan ollut joitain sataa siitä korjaus. Noin muistaakseni noin vääntiöraudat, niin sataisen paikkeilla kappale ja sitten toi tappi oli sataisen. Ja kyllä niitä siinä sitten meni. Ja toi. Mut. Katkesi ajatus. Mitä apulaisohjaaja sanoi, että mitä seuraavaksi pitäisi tehdä? Apulaisohjaaja on sitä mieltä, että nyt pitää kiittää katsojia ja lähteä tarjoamaan apulaisohjaajalle ruokaa. Mut kiitos kun katsoit tämän videon. Tilatkaahan kanava ja palataan seuraavalla kerralla taas jollain aiheella. Kiitos ja moi!